Tää on YouTube-kanavalla, uutta YouTube-kanavaa Akselin Detsi-tarina. Me nähdään tossa uniikki 7 PR ja me nähdään tossa ei tai olla, kerro vähän moposta. Viilattu 7 VR, HP:n kisasähköt. Jotka ei näytä toimivan. Oho, sori. Diu Blatekki. DIY Blatekki. Mitäs tässä vielä? Keulavuotta. 28 PVK. 1250 € suoraan vittu Savonlinnasta. Ja tässä vielä iso leve takanakki. Mitäs tässä oikein vielä kerrottavaa? En tiedä oikeastaan. No vittu. Tää on täydellinen. Ajoitusvääri. Aivan helvetin vääriä vittu. Säädyt. Ei tykkää säädöstä pyöristä. Jos me zoomataan tohon, niin me nähdään vähän. Stage 6. Oi saatana. Motoforcen läppäät, eikö Motoforce imukaula. KX85 SX:n PVK. Aivan jumala. Nyt tää säät. Noniin, käyntiin. Kiksistä käyntiin vaan. Tee toi. Okei, kommentti. Ei kovin hyvin Detsin tarina, ei. Mitä vittu? Kerrohan vähän se. Ei taho ennakko mennä oikein. Ei tahuo ennakko mennä oikein. Stage Grid Racing Development, DZ Hardware. Siis tohon vähän ennakkoklippiä. Miten sä otat Detsissä ennakko? Miten sä otat Detsissä ennakko? POV-shottia, helmet-shottia. Pistä se mun niskan taakse. Cam shot. Pään päältä. Joo, vähän kovempaa, vähän korkeampaa jätkää. Vähän. Pistän sun silmiä eteen, niin sä näet. Okei, joo, laita siihen. No niin, me näytetään. Toi levy. Toi pitää säätää. Vähän kättäriä sekä kädet. Mä otan pikku... Stabilisoitu. Vittu. Joo, hyvin mennään, hyvin etenee. Klippii sitten vuoden päästä, kun tää toimii. Joo, kuulostaa tosiaan siltä niinku ei vittu, ei toi jätkä saa mitenkään tää säätöt. Ei tykkää säädötystä pyörästä toi jätkä, että se on ehkä sikasäkissä toi pyörä, en tiedä. Joka toimii! Ei vissi. Joskus kun tää ajossa. Näette sit joskus tää ajossa, kun Säädöissä. Juu, en tiedä tuleeko näkemään, mutta 3% niin pakko lopettaa, kun tää hinti ei sotta, kun toimii. Niin Jep. Nee, Detsin huiputus! Detsin huiputus!